Kysymyksessä on 1+8 hengen tila-auto. Se on esteetön, eli saadaan pyörätuolia ja sähkötuolia ajettua. Mutta käytännössä tämä auto on sellainen, että tällä pystytään ajaa kaikkia ajoja, mitä tarvitaan. Näitä käytetään paljon isojen poruken kuljettamiseen, juhliin, yritysasioihin, lätkämatseihin. Kaikkeen, mihin ihmiset tarvii, että mennään liikutaan porukassa, niin silloin ei yleensä tarvitaan tila-autoa. Niin tämmöinen on äärimmäisen hyvä semmoisessa. Myös lentokentällä, vaikka on vain 4 henkeä lentokentällä paljon matkatavaraa, niin ikinä ei ole tilastopuutetta. Saa suksipussit kyytiin, golfbagit kyytiin, ei ole niinku ongelmaa. Tavaratila riittää, aina saadaan kaikki tavarat mukaan. Niin näissä on kaikissa penkeissä mahdollisuus myöskin säätää selkänoja, että saadaan makuasentoon, että saadaan, jos on pitkää matkaa menossa, niin saa oikeasti semmoisen oikein mukavan asennon, että nukkuu oikein hyvin tuossa penkeillä. Autossa on 2-pilarihissi ja se 2-pilarihissi on yleensä takana ja on saatavissa, on käytettävissä ja otettavissa ulos. Millä saadaan jopa sähköpyörätuolia nostettua sisään. Ja myöskin tätä voidaan hyödyksi käyttää myös semmoisessa tilanteessa, kun on jotain muuta isoa tavaraa, mitä tarvii saada sisään, niin tätä pystyy käyttämään monen asiaan.